But I come to worry. Onko se niinku ykkä? Ykkä. Onko tässä basunat mukana? On. Onko klarinetit? Mä luulen, että ne soittaa suunnilleen samaan. Sama juttu. Me olemme täällä Kullaan metsä- ja puutalouden kurssikeskuksessa nyt 7. kertaa, että tämä alkaa olla jo semmoinen perinne. Teitä leiriläisiä on 62 ja sitten meitä opettajia on 14. Täällä annetaan opetusta teille aika monissa soittimissa, eli kaikki puupuhaltimet on mukana, saksofonit on mukana. Sitten on brass-soittimet, kitara, basso, rummut, kosketinsoittimet. Teoriatunnit on sijoitettu aamuun niin, että heti aamuruokailun jälkeen niin pystymme laskemaan kaikki teidät, että olette paikalla. Ja sitten teillä on mahdollisuus suorittaa näitä meidän tutkintoja nimenomaan niillä okelilaisilla, joilla on jäänyt suorittamatta keväällä ja myöskin muilla. Esimerkiksi säveltapailussa, teoriassa, improvisoinnissa ja niin poispäin. Samoin soittimissa. Sitten tuo iltahomma, niin mä uskoisin, että tässä nyt syntyy tuommoinen runsaat 10 bändiä lukujärjestyksen teon yhteydessä, joka on huomenna aamuun valmis, niin että toiminta siis alkaa heti huomenna täydellä teholla. Mutta sitten teidän täytyy tutustua nyt välttämättä toisiin, niin että me saataisiin tämmöisiä omaehtoisia kokoonpanoja, ja yleensä niitä on tuommoinen parisenkymmentä syntynyt tällä leirillä. Tärkeää on tietysti se, että noudatatte noita harjoitusaikoja, koska meillä on 10.–11. päivä konsertit ja meillä on kaikilla bändillä, mitä nyt muodostetaan, tulee olemaan vaativa ohjelmisto ja nimenomaan isolla bändillä. Eli siis tulette 10.–12. virittämään, kun 12 alkaa harjoitukset. Perinteisissä big bandissa, niin siinä on seuraavanlaisia sektioita. Edessä istuu saksofonit, joita on yleensä 5. 2 alttoa, 2 tenoria ja baritooni. Alkujaan tämmössä big bandissa oli 3 saksofonia, eli se on kasvanut 5 siitä. Vielä, niin siis se, kuinka mä sanoisin, tuu vaikka crescendon kanssa sisään siinä 3. Ja sitten se tuli äkkijyrkästi. Se on muuten okei. Ja sitten 2, 4, 6, se pystyy aksentti. Tadobap, niin se oli kyllä... Se oli kyllä nyt paremmin, mutta saa vieläkin jämäkämpi. Ja sitten on basunasektio, jossa on 4 basunaa. Ja sekin oli aikaisemmin 1–2 basunaa silloin, kun big band musiikki alkoi. Ja trumpettisektiossa on nykyisin 4, jopa 5 trumpettia.
perus Big Bandissa alkujaan oli 1-3 trumpettia. David Marin fiilikseen mukaan. Alat soittaa ihan friitä tosta vaan. Sä saat vielä lisää tehoa, kun sä käytät itseäsi ihan totaalisesti. Kun normaalisti soittaisit ihan tavallista musiikkia, jossa sä et pura mitään patoutumia, vaan soitat ihan yhtä rennosti, mutta musiikki on sitä poveria. Kokeilis. Ihan sitä, mikä sun omia paineitasi, niitä paineita, joita sä haluat purkaa saksofonin välityksellä. Mä oon Olli ja 14 vuotta ja aloitin mun musiikin opiskelut niin oikeastaan musiikkileikkikoulussa. Mä olin jotain vähän päälle viisi ehkä jotain tämmöistä. Sitten mä joskus 7-vuotiaana menin klassisen musiikkiopistoon ja mä rupesin soittaa nokkahuilua ensiksi. Mä soitin nokkahuilua jotain vuoden ja sitten sen jälkeen niin kuin mä otin klarinetin niin kuin soittimeksi. Se oli oikeastaan sitä varten, kun mulla on kaksi vanhempaa sisarusta, ne molemmat soittaa jo. Se niin kuin tuli oikeastaan luonnostaan toi, niin kuin, että mä rupean soittamaan. Ja sitten meillä oli tommonen vanha klarinettikin vielä. Mä ajattelin vaan, että sitä voisi ruveta soittamaan sitten. Ja soitin vuoden sitä klarinettia siellä klassisessa opistossa, mutta se ei niin kuin silleen kiinnostanut mua niin kauheasti. Kun klassinen musiikki yleensäkin on semmoista, niin kuin, että vanhemmat niin kuin haluaa lasten soittava klassista, mutta lapset ei itse halua niinku soittaa sitä. Big band musiikissa niin se on niinku hirveän kiva soittaa semmoisessa isossa porukassa, kun on niin paljon kumminkin kaikki kavereita siellä niinku ympärillä. Ja se on kauhean rentoa ja semmoista kivaa musiikkia muutenkin, että se ei ole mitenkään niin se on rentoa. Siinä ei tarvitse niinku kauheasti jännittää, kun sitä soittaa. Trumpetit hei! Sehän tulee joka toinen kerta ne taustat. Siinä pitää olla sardinot valmiina ja antaa tuota kaivamaan sinua, kun tässä soittaa. Katsotaan ne taustat äkkiä siitä. Komppi ja taustat. Sitten vielä sen verran hei, että kun pasuna soolo, niin toinen koodus. Niin nosta voimaa siinä ja komppi tulee mukaan. Tota peltiin se pasunan toinen koodus. Ja minusta trumpetti soolo. Ja sitten on rytmiryhmä, eli se komppihomma. Ja siinä on piano. Kitara, basso, rummut. Nykyisin käytetään usein perkussion soittajaa lisänä. Ja samoin nykyisin käytetään sähköbassoa usein kontrabasson sijasta. Ja samoin usein käytetään sähköpianoa tai sähköflyykeliä perinteisen pianon sijasta. Mä oon Inga Engström ja mä oon 13-vuotias. Mä soitan tätä pianoa ja sitten mä soitan huuliharppua. Mä käyn Poppiats-musiikkiopistossa ja mä soitan siellä semmosessa isossa big bandissa. Ja siellä mä oon niinku kakkospianisti Santun lisäksi. Ja sitten mä soitan huuliharppua, mä soitan blues-sooloja siellä. Ja monet aina kysyy, että mistä oot keksinyt tämmösen huuliharpun ja näin. Ja sitten mä aina kerron niille, että mun isä on opettanut mua soittaa ja se on vienyt mut konsertteihin ja ollaan kuunneltu ja sitten yksi kesä sitten mulle näytti, mä en ollut vielä koulussa, mä olin jotain 6-7. Sitten se näytti mulle huuliharppu, että näin soitetaan ja näin puhalletaan ja näin. Sitten me harjoiteltiin ja kokeiltiin ja kaikkea. Nyt mä oon täällä Okelissa ollut jo ihan hyvän aikaa ja me ollaan treenattu big bandia ja musta siellä on hirveän kivaa, että soitan sooloja ja musta se on kivaa, me soitaan bluesia aina. Ja kaikkea kivaa. Ja
Mun mielestä soolon soittaminen on kivaa, mutta se riippuu kyllä aina minkälainen soolo tulee, että minkälainen fiilis on. Et jos kaverit kun on hyvällä tuulella ja niitä ei väsytä ja ne kannustaa ja sitten klassu sanoo, että nyt mentiin ja sitten taas soitetaan ja se on ihan kivaa. Ja joskus sitten taas, että on väsynyt tai muuta, niin ei, se ei ole enää sitten hauskaa. Mutta kyllä mä pidän, mun mielestä soolon soittaminen on ihan kivaa ja tämmöistä. Big Band -musiikin idea on tämä sektioiden käyttö nimenomaan ja tämmöisten riffien käyttö, se on se, minkä beisi nimenomaan toi. Se on semmoista perus Big Band -musiikkia, että nämä sektiot vastailee toisiaan, ikään kuin potkii toisiaan eteenpäin. Että se on se homma siinä. Ja sitten tuossa rytmiryhmässä taas, niin kitaraa esimerkiksi käytetään kahdella tavalla perinteisessä hommassa beisin tyylissä, niin kitara komppaa neljään koko ajan melkein, mutta tässä modernimmassa musiikissa, niin sitä käytetään sitten niin kevyemmin. Sillä on joku väärä ääni. Da-da-da-da-da-da-da. Mennään vielä. Se on iso. Yksi. Sen tähän alusta. Yksi, kaksi, kolme. Joo, ja tässä parska pois. Yksi, kaksi, kolme. Soita näihin sointuihin, mitkä tässä on nämä dominanttiseiskat, niin enemmän pystysuoraa tavaraa. Eli huomio soinnun ääniä, koska nyt kun sä soitat niin ihan oikein sinänsä, niin sun pitäis, sä soitat liian niin kuin horisontaalisesti vaakasuoraan, eli asteikkomaista tavaraa. Yeah. Että mieluummin niin kuin tähän tyyliin sopiva, kun tää on vanha beisin musa, niin pitäis soittaa niin kuin sointujen mukaisia pystysuoria asioita, eli aina kun sointu vaihtuu, niin sen linjoja. Joo. Siltä pohjalta. Siinä on ne tärkeät intervallit. Okei, mennään uudestaan. Yksi, kaksi ja yksi, kaksi. Ihan sama homma. Niin. No sitten kun on tämmönen bändi soittaa, niin näiden riffien lisäksi on sitten niin käytetään tämmösiä niin sanottuja tuttipaikkoja, joissa koko bändi paukkaa täysille ja saadaan tämmönen hyvin voimakas efekti aikaan. Kontrastina tähän sitten voidaan käyttää ihan taukoja ja juuri yhtä settiota välillä. Että sillä saadaan hyvin suuret voimakkuusvaihtelut. No niin, kokeillaan nyt ensin tää loppuosa tosta. Muista. Keskitomi, pikkutomi, keskitomi. Edestakaisin on tomella. Jätä jalat pois, tuota kädet ensin vaan. Hyvä. Nyt sä saat treenata varmaan. No. Ensi yönä ei sitten nukuta, kun tuo harjoittaa. Katsotaan se Big Band-kappale. Mikä kohta se oli, mikä meni huonosti? Soitetaan tosta. Lähde tosta soittaa. Niin kuin tahti ennen tätä pahaa paikkaa. Tuo on se raps. Ykka. Venttaa, mä näytän vinkin, jos onnistuu. Sun pitää itsellesi merkittää toi ykkönen. Ja samat ensin sä teet sen sitten bändille. Ei, vaan toi. Sä lähet soittaa solo. Tos kohta ta-ta-ta-da. Ton ykkösen otat itselleskin tosi selvästi. Ja sit sä voit ehkä pitääkin sen tauon.
Mennään kokeillaan tosta. Tuossako sä pidät ton tauon? Niin. Sä voit pitää tän tauon ihan kylmästi loppuun asti ja lähteä ykköseltä soittaa. Silloin bändi on mukana, sä oot itse mukana. Soolon soitusta yleensä ja soittamista yleensä, niin se pitäisi muistaa, että kun te treenaatte niitä idioottimaisia asteikkoja ja just näitä sointuja, niin kuin nyt Ollikin on joutunut mun kanssa jauhamaan näitä sointuja, niin tarkoituksena on käyttää niitä sitten hyväksi tässä soolon soitossa. Ja esimerkiksi tämä klarinetti, niin joka soittimessa omat vaikeutensa, tässä on se, tämä rekisterivaihdos, kuten tiedät. Sitä joutuu jauhamaan. Mitä paremmin sun kätes toimii, sitä helpommin sun soittaa. Soittaa myöskin sitä sooloa. Ja ylipäänsä on se sitten soitin mikä hyvänsä, niin sen tekniikan hallitseminen, siis niin kuin tämmöisen, kuinka mä sanoisin, käsityölaistaidon hallitseminen, niin sen kun pystyy sitten soveltamaan siihen, mitä itse soittaa ja mitä itse tuntee, niin se on aika rautainen yhdistelmä. Mutta jos et sä hallitse tätä soitinta tai jotain muuta soitinta, niin vaikka sulla olisi millainen hinko tulkita itseäsi, niin eipä sitä mitään tule, jos ei sormet toimi eikä ääntä tule. Olisi halu soittaa, kun olisi tekniikkaa, mutta se todella vaatii tämän. Koitetaan nyt soittaa 9 tähtiä, niin mä soitan toisen tänne talle, jos missä ilman mokia. No niin, 1, 2. Miten sitten noita Big Band-biisiä, kun toistaan se konsertti, niin sanoppa nyt joku, mitä voitko katsoa. Tää. Aha, Sadie Sam. On se tuttipaikka, joo. No, katsotaas, mitä herra soittaa. Mä annan tempo. Vetäis ensi pikkusen hitaan. Toi sama tempo kuin äsken. Pullirytmiset sekvenssit on sellaisia ilmiöitä, joilla tarkoitetaan sitä, että vieraillaan toisessa tahtilajissa yhtäkkiä. Perustahtilaji olkoon tässä esimerkiksi 4/4. Meillä on joku semmoinen kuvio, joka ihan selvästi kuulostaa siltä, että nyt mennään 3/4. Kuinkas tehdään sellainen mielenkiintoinen kysymys, Arne? Vastaapas nyt minulle, montako iskua on 3/4 tahtilajissa. Ja millä iskulla se tulee? Poikki. Mä en sitä puhuta noista iskusta. Ei, vaan ylipäätänsä 3/4. Monta, siinä on 3 iskua. Kuinka monta, onko siinä pääiskuja ja sivuiskuja vai onko siinä muita? Siinä on lähinnä 1 pääisku, 2 sivuiskuja. Ei ole sivuiskuja, väärin. Backstrom. Tunnille. Uudestaan. Yksi pääisku on jo. Elikkä se tulee ykköselle. Silloin tämmönen fraasi fraseerattaisi siten, että tässä on se luonnollinen pääisku aina. 3/4 eka isku, 3/4 eka isku ja taas 3/4 eka isku ja taas kerran. Näh. Elikkä tadam tudum tadam tudum tadam pudum tadam tadam ja niin edelleen. Hyvä. Nyt on se tilanne, että me täytyy saada tää Sadisen valmiiksi. Huomenna on konsertti ja ollaan vielä vähän kesän ollut. Otetaan ensin yhdessä nyt tää viimeinen tuppi. Saat se menee yhtä aikaa. 85.
Mä osin 2 tähtiä eteen. 1, 2, 3. Joo, ja se kuvio, hei, se ei ole ta-ta-ta-ta, vaan ta-bu-da-ba, ta-bu-da-ba, ta-du-ra. Eiks niin? Mennään vielä se. Toinen fraasi. Ta-bu-da-ba, ba-du-ba. Hyvät ystävät, te varmaan ihmettelette, miksi me olemme täällä, mutta tämä johtuu siitä, että meillä on tämä kesäleiri tuossa Kullalla, 28 kilometriä Porista, ja se on nyt 15 kerran. Siellä Kullalla se on 8 kerran. Ja meille nyt annettiin mahdollisuus tulla pitämään teille konserttia tänne torille, ja niin toivon mukaan kaupanteko tässä nyt sujuu, että me soitan liian kovaa, ettei perunat putoa tiskiltä, mutta uskon, että se sujuu. Tämä orkesteri, joka tuolla takana virittelee, niin se on ympäri Suomea, käytännössä katsoen pohjoisin soittaja on Oulusta, sieltä mennään Savonlinnaan ja sitten Kokkolaan ja Kokkolan kautta Tampereelle ja Helsinkiin. Että joka puolelta on soittajia. Ja tämä ensimmäinen kappale on nimensä Sad & Sam, ja siinä on lukuisia solisteja, soitamme blues-pohjalla. Ja täältä se pesee. Thank you.
Thank you.